ja tervetuloa jälleen Terveyssummitin pariin. Tänään meillä on vieraana ravitsemusterapeutti Marja Ruuti ja puhutaan muistisairauksista ja ennen kaikkea siitä, että miten muistisairauksia voidaan estää ja hoitaa ruokavalion avulla. Oikein paljon tervetuloa Marja Ruuti. Kiitoksia. Meidän monen vuoden vakkari Terveyssummit vieras. Hei, arvioidaan, että Suomessa on yli 200 000 ihmistä, jotka sairastaa muistisairauksia. Ja totta kai suurin osa on iäkkäitä, mutta myös työikäisiä on aika huolestuttavan iso määrä. Ja kaikkein yleisin muistisairaushan on Alzheimer, eli siitä puhutaan tänään myös sitten paljon. Niin kerro vähän, minkälainen tilanne meillä on tällä hetkellä Suomessa? No Suomessa ja itse asiassa kaikkialla maailmassa, ihan siis länsimaissa ja kehittyvissä maissa kaikkialla on muistisairaudet ja Alzheimerin tauti lisääntymässä. Ja se liittyy elämäntapoihin tosi paljon. Ja niin kuin mainitsit, niin työikäisilläkin, siis Suomessa on noin 7000 työikäistä, joilla on muistisairaus. Ja tietysti sitten ikääntyvillä erityisesti, koska se iän myötä tulee. Ja se liittyy elämäntapoihin, että sillä tavalla se on tosi tärkeä aihe niin miettiä, että mitä me voidaan tehdä ja me voidaan todella paljon tehdä ennaltaehkäisemistä. No mitä kun ihminen sairastuu ja alkaa sairastumaan, niin mitä aivoissa silloin tapahtuu? No Alzheimerin tautiin erityisesti liittyy se amyloidiplakkien muodostuminen aivoihin. Ja ne voidaan aivokuvantamisella nähdä ne plakit siellä jo paljon ennen kuin ihmisellä on edes mitään oireita. Eli se kehittyminen alkaa jo niin kuin todella parhaisessa vaiheessa. Ja tulehdusta on usein aivoissa ja se liittyy paljon tähän, mistä nykyään paljon puhutaan, tämä hiljainen tulehdus, jota voi olla tai on yleensä sitten koko kehossa, mutta että se on myöskin aivojen ongelma. No missä vaiheessa se tulee sen verran näkyväksi, että se ihminen itse ymmärtää, että nyt ei ole, niin kuin kaikki ei ole ihan hyvin, vai onko se enemmänkin sitten, että läheiset näkee sen aikaisemmin kuin se ihminen itse? Siis tosiaan aika usein läheiset näkee aikaisemmin, eli alkaa huomata muutoksia ihmisen muistissa ja käyttäytymisessä. Itse ehkä niin tottuu siihen omaan olemiseensa, että ei aina välttämättä itse huomaa, mutta totta kai itsekin usein huomaa, että alkaa unohdella asioita, joita ei ole unohtanut aikaisemmin. Ikääntymisen myötähän kaikilla tapahtuu sitä, että helpommin unohtaa ja väsyneenä nuorikin ihminen voi unohtaa, mihin on laittanut avaimet tai jotain muuta. Mutta että semmoista vakavampaa unohtelua. Et jokuhan sanoo, että se ei ole niin kuin muistisairautta, jos unohtaa, mihin on laittanut avaimensa, mutta jos pitää niitä kädessä ja ei muista, mihin niitä käytetään, niin se on sitten niin kuin varsinainen muistisairaus, mutta silloin ollaan jo kyllä tosi pitkällä. Onko mitään muita semmoisia ensioireita, mistä voisi ajatella, että on kehittymässä muistisairaus? No kyllä tähän muistamiseen liittyy ja semmoiseen päättelykykyyn ja ongelmanratkaisuun ja että nämä on niitä ensimmäisiä merkkejä. No miten sä ajattelet, kun muistisairaudet, nehän on niin kuin radikaalisti nousseet, niin mistä se johtuu? Minkä takia meillä on enemmän muistisairauksia nyt kuin ennen vanhaan? No yksi on se, että ihmiset elää nykyään niin vanhoiksi. Se on ilman muuta yksi. Että 100 vuoden aikana ihmisten keski-ikä on noussut 40 vuotta. Eli on 40 vuotta enemmän aikaa muistisairauden kehittyä, kun se niin kuin iän myötä ilman muuta tullaan alttiimmaksi sille. Mutta että kyllä se elämäntavoista on kiinni ihan todella paljon. Eli ruokavalio, liikuntatottumukset, stressi, unen puute, levon puute. Nämä on niitä merkittäviä, tosi merkittäviä tekijöitä, mutta ne myös sitten antaa meille mahdollisuuden just siihen, että me voidaan ehkäistä. Eli itse asiassa niin kuin suurin osa muistisairauksista on tavallaan turhia, eli ne voitaisiin ehkäistä, kun meidän yleiset elämäntavat vaan olisi erilaisia. Ja mun mielestä tosta ei puhuta hirveästi, että aina mitä lukee vaan lehdistä, että on paljon Alzheimeria ja tavallaan sille ei voi tehdä mitään, siihen ei ole mitään parannuskeinoa, mutta harvoin kyllä näkee josko ollenkaan, että sille oikeasti voi tehdä jotain. Siitä ei todellakaan tarpeeksi puhuta, että sille voi tehdä paljon ennaltaehkäisevässä mielessä. Ja ihmisiä pitäisi tukea näissä elämäntapamuutoksissa, että todella niitä pystyttäisiin muuttamaan. Meillä on semmoisia tekijöitä,
Siis esimerkiksi tämä ylipainon valtava lisääntyminen, joka liittyy tosi voimakkaasti muistisairauksien kehittymiseen, vyötärölihavuus erityisesti. Et kun ajatellaan, että 2/3 suomalaisista miehistä ja melkein 1/2 naisista on ylipainoisia, 1/5 työikäisistä ihmistä on lihavia, eli painoindeksi yli 30, ja keskimäärin aikuisten vyötärön ympärys on yli riskirajan, eli on sitä vyötärölihavuutta, joka ihan erityisesti liittyy näihin muistisairauksiin, niin jotain tarvitsisi tehdä ja paljon on tehtävissä, kun vaan niin kuin oikein herätään, että ei meidän tarvitse sairastua Alzheimerin tautiin. Me voidaan ehkäistä sitä ja se ehkäisy tarkoittaa sitä, että ihan tällä hetkellä, kun me ruvetaan sitä ehkäisemään, meidän elämänlaatu paranee. Että, se elämäntapa, millä me ehkäistään muistisairauksia, niin ei tarkoita ankeita elämää, vaan täydellisesti päinvastoin. Ja tämä on niin kuin tärkeä pointti, just kun puhutaan diabeteksestä ja tiedetään, kuinka paljon diabetes on noussut niin kuin Suomessakin, että sitähän on ihan räjähdysmäisesti, niin ei oikeastaan ymmärretä vielä sen diabeteksen ja verensokerin yhteyttä muistisairauksiin ja Alzheimerin tautiin. Niin kerro siitä vähän lisää. Joo, todellakin siis 2-tyypin diabetes liittyy voimakkaasti tähän Alzheimerin taudin kehittymiseen. Ja 2-tyypin diabetes liittyy paljon tähän vyötärölihavuuteen ja ylipäänsä ylipainoon. Ja sitten siihen liittyy vielä tätä rasvamaksan ongelmaa, jolla on vaikutusta myöskin aivoihin tosi paljon. Ja Alzheimerin taudista on puhuttu tämmöisestä, on sanottu tämmöisessä niin kuin tavallaan 3-tyypin diabeteksi suorastaan, koska siinä on niin suuri merkitys tällä liian korkealla verensokerilla. Suomessa on 2-tyypin diabetikkoja arviolta ainakin 500 000, eli todella suuri määrä. Ja ilman, että on niin kuin diagnosoitua diabetestakaan, niin monella on liian korkeita verensokereita ihan sen takia, että on sitä ylipainoa ja syödään virheellisesti ja liikutaan liian vähän. Että nämä kaikki on siinä vaikuttamassa. Eli tämä on se, mihin pitäisi niin kuin kannustaa ihmisiä, että me puututtaisiin näihin riskitekijöihin, joiden yhteys hyvin tiedetään. Vyötärölihavuudesta esimerkiksi niin Turun yliopistossa tehtiin yksi väitöskirjatutkimus ihan, jossa selkeästi pystyttiin ihan osoittamaan. Se oli pitkäaikainen tutkimus, jossa käytettiin aivokuvantamista, eli niin kuin todella tarkkaan selvitettiin sitä tilannetta ihmisen elimistössä. Niin aivan selkeästi yhteys vyötärölihavuudella ja myöhemmän iän muistisairauksella. Miten tästä ei puhuta? Niin, miksi? Miten lääketiede, tiedätkö sä, miten niin kun Alzheimeria hoidetaan lääketieteen puolella? Että puhutaanko siellä sitten siitä tai saako siellä elintapojen ohjausta ja hoitoa niin kun ruokavaliolla? No, ruokavalio on lapsipuolen asemassa tuolla lääketieteessä ylipäänsä, mutta että kun on lääkkeitä tähän Alzheimerin tautiin, ei ole pystytty kehittämään. Siis 200 lääkettä on kehitelty, mutta ne on epäonnistunut. Että on niin kuin jouduttu toteamaan, että ei löytynyt ratkaisua. Ja käypähoitosuosituksissa suomalaisissa muistisairauksien käypähoitosuosituksissa, niin kun sitä lääkettä ei ole, niin kyllähän sielläkin korostetaan sitä, että niin kuin lääkkeettömillä hoitokeinoilla täytyy hoitaa, kun kerran muuta keinoa ei ole. Ja sitten tavallaan just kun puhutaan niinku lääkkeistä, niin tämähän on selkeästi myös elintapasairaus, että kuinka paljon me pystytään elintavoilla nimenomaan hallitsemaan ja ehkäisemään Alzheimerin tautia. Eli just se tavallaan, että miksi pitäisikään löytää lääke asiaan, mitä sä voit tehdä myös luonnollisesti. Nimenomaan siis elintapasairaus on ja itse asiassa niinku samat elintapatekijät, mitkä vaikuttaa meidän muihinkin kansansairauksiin, ihan niinku syöpäänkin ja sydän- ja verisuonitauteihin, niin samat elämäntavat on vaikuttamassa tässä. Eli tavallaan niin kuin semmoinen just hyvä asia, että me ehkäistään kaikkea, kun me noudatetaan tiettyjä elämäntapoja. Tietysti geenit on myös mukana vaikuttamassa, että suomalaisilla esimerkiksi 1/3 on semmoinen geeniperimä, on tämä tämmöinen APOE4 alleeli, joka lisää riskiä sairastua Alzheimerin tautiin. Ja jos sen geenin on vielä perinnyt sekä isältä että äidiltä, niin se riski on itse asiassa aika suuri. Mutta sen voi silti ehkäistä. Eli ne geenit ei määrää, että sairastuu, vaan ne geenit
vaan niin kuin aiheuttaa sen, että elämäntavat on tavallistakin tärkeämpiä. Eli tutkimuksessa esimerkiksi on tullut selville, että jos on tämä APOE4-geeni, niin ihan erityisen tehokasta on se elämäntapahoito. Eli voidaan ehkäistä. Ja sitten vaikka ei olisi mitään Alzheimerin taudille altistavia geenejä, niin silti voi saada sen taudin niin kuin virheellisillä elämäntavoilla. Että jonkin verran on semmoista geeniperimää, että sairastuu Alzheimerin tautiin jo ehkä jo 50-vuotiaana ja se on niin kuin aika vääjäämätöntä, mutta se on hyvin harvinaista, että enimmäkseen pystytään elämäntavalla vaikuttamaan. Ja siinäkin vaiheessa, kun on se alkava Alzheimerin tauti, niin pystytään sitä hidastamaan ja jarruttamaan. Ja Yhdysvalloissa esimerkiksi on tämmöinen lääkäri, joka on hoitanut Alzheimer-potilaita ja saanut tämmöisellä hyvin kokonaisvaltaisella elämäntapahoidolla alkavan Alzheimerin taudin parantumaan jopa. Eli hyvin paljon on tehtävissä, mutta tehokkainta tietysti on se ennaltaehkäisy, joka tavallaan pitäisi alkaa jo lapsuudesta, että me opitaan ne hyvät elämäntavat, ettei tarvitse niin kuin sitten ruveta vaikeimman kautta ehkä muuttamaan niitä, kun se ei aina ole kaikille niin helppoa, mutta viimeistään keski-iässä, kun sitten varmaan aika hyvin jo ymmärretään niiden elämäntapojen merkitys, niin pyrkii sitä omaa ruokavalio- ja liikuntatottumuksia, unta ja stressin hallintaa ja muuta sitten parantelemaan. Ja tavallaan kun just näistä geeneistä puhutaan, niin kun ajatellaan, että jos on perhe, joka syö hyvin epäterveellisesti ja kaikki on ylipainoisia, niin sekin monesti sitten jatkuu niiden lasten elämässä. Et kun on tottunut syömään huonosti, niin sitten jatketaan siellä myös omassa perheessä sitten myöhemmin syömällä myöskin huonosti, koska se on se totuttu tapa. Niin tässäkin on hyvä tavalla ymmärtää se, että miten sen muutoksen voi tehdä niin kuin välittämättä nyt niistä juurista, että sä pystyt kuitenkin ruveta jossain kohtaa elämää miettimään näitä asioita, että voin silti vaikuttaa, voin ennaltaehkäistä, ettei tule. Ja ymmärtää sen verensokerin merkitys muistisairauksien syntyyn. Nimenomaan siihen täytyy jotenkin herätä, että sitten irrottautuu niistä totutuista sairautta aiheuttavista elämäntavoista. Et meillähän on Suomessa tehty itse asiassa semmoinen niin kuin tosi merkittävä ja ihan maailmanlaajuisesti äärettömän merkittävä tutkimus Alzheimerin taudin ja muistisairauksien ennaltaehkäisystä. Tämmöinen professori Mia Kivipellon johtama Finger-tutkimus, joka oli monivuotinen tutkimus. Siinä oli verrokkiryhmä ja sitten oli tämä tutkimusryhmä, joka sai semmoista korostettua elämäntapaohjausta ja hyvinkin intensiivisesti. Et siinä oli henkilökohtaisia ravitsemusterapeutin tapaamisia ja siinä oli ryhmätapaamisia ravitsemuksen puitteissa. Ja siinä oli ohjausta ja motivointia jatkuvaan liikuntaan. Ja sitten vielä niin otettiin huomioon just tämmöistä yksilöllistä, jossa oli erityisesti taipumusta korkeisiin verensokereihin ja verenrasva-arvoihin ja näin. Ja sen tutkimuksen avulla todellakin niin pystyttiin osoittamaan, että elämäntavalla voidaan ehkäistä Alzheimerin taudin kehittymistä. Ja ihan mahtavaa, että on suomalainen tutkimus. Monesti aina niin kuin on paljon ulkomaalaisia tutkimuksia, mutta nyt meillä on oikeasti kotimainen suomalainen hyvä tutkimus. Että tiedetään varmasti, että niillä elintavoilla ja ruokavaliolla voidaan vaikuttaa. Joo, kyllä. Ja sitten toisaalta niin yksi, mikä siinä tutkimuksessa tuli myös niin kuin merkittävästi esiin, että ihminen tarvitsee tukea siihen. Et kun Euroopassa on tehty pari muutakin vastaavanlaista tutkimusta ja niissä ei saatu ollenkaan niin hyviä tuloksia, niin sitten kun on mietitty, että mistä se johtuu, niin yksi siinä ilmeisesti oli just se, että siinä suomalaisessa tutkimuksessa annettiin niin tehokkaasti sitä tukea näille ihmisille, että se on usein niin vaikea muuttaa niitä tottumuksia ja jos niin kuin itsekseenkin nyt vaikka tämän ohjelman perusteella herää siihen, että nyt mun on tosi tärkeä muuttaa elämäntapojani, niin jos ei tahdo oikein yksin onnistua, niin siihen on tarpeen lähteä hakemaan tukea. Se tuki voi olla ihan vaikka joku kaveri, jonka kanssa niin kuin sopii, että lähdetään kuntosalille ja lenkille ja liikkumaan ja ruvetaan yhdessä keskustelemaan koko ajan, että mitäs nyt laitetaan ruuaksi
ja harrastaan kiinnostavia asioita, ettei vaan niin kuin istuta siellä telkkarin ääressä sitten napostelemassa jotain lihottavaa ja näin edelleen. Ja kuinka tärkeä jotenkin tuohon alkuun mun mielestä olisi saada niin kuin ravitsemusterapeutti, jonka kanssa menee sitä ruokavalioa läpi ja oikeasti ymmärtää niitä faktoja, että mitä kannattaa välttää ja mitä taas kannattaa sitten lisätä sinne ruokavalioon. Kyllä, siis tämä tämmöinen henkilökohtainen ohjaus on usein tosi tärkeä, koska moni saattaa luullakin, että oikeastaan mun ruokavalio on ihan kunnossa, mutta se voikin olla, että se esimerkiksi pitää yllä niitä liian korkeita verensokeritasoja tai jotain vastaavaa, että se ei olekaan itselle ihan hyvä. Mutta mennään läpi näitä kaikkein tärkeimpiä ruoka-aineita ja miten ruokavaliolla voidaan ennaltaehkäistä ja myös hoitaa. Niin mitä sä nostaisit sieltä, mitkä on semmoisia tärkeimpiä asioita? No siis niin kuin kaikki, mikä siihen ylipainon kehittymiseen vaikuttaa ensinnäkin. Eli onko se sitten virheellistä ruoanlaatua, usein liikaa syömistä kyllä, vääränlaista rytmiä ja niin edelleen. Ja totta kai siihen liittyy liikunta ja muu näin. Mutta että kyllä ne niin kuin verensokeriin vaikuttavat tekijät on tosi merkittäviä. Eli ne erityisesti nämä nopeasti imeytyvät hiilihydraatit, siis ihan sokerit, mutta myöskin jauhotuotteet, liiallinen, siis korostan liiallinen viljojen käyttö ja erityisesti kuorittujen viljojen käyttö, perunavalmisteet. Et jos näillä on niinku se vallitseva osuus siinä ruoassa, niin kuin suomalainen hyvin herkästi korvaa aterioita leivällä, juodaan makeita juomia ja syödään makeita jogurtteja ja napustellaan telkkarin ääressä kaikenlaista sipsejä ja pitsoja ja muuta tämmöistä, missä on sitä valkoista jauhoa, sokereita ja niin edelleen, niin kyllä nämä niitä pahimpia on, koska ne pitää sitä verensokeria korkealla, ylläpitää tulehdusta kehossa ja aivoissa, aiheuttaa insuliiniresistenssiä, eli se haiman erittämä insuliini, jonka pitäisi siirtää se sokeri verestä soluille energian käyttöön, niin se insuliini ei enää toimikaan ollenkaan ja veressä insuliini nousee ja se on jo verisuonia ja aivoja vaurioittavaa. Mutta sitten tietysti ruokavalion kokonaisuus kaiken kaikkiaan, että kasviksia on ihan äärettömän tärkeä olla siis ruokavaliossa, että saadaan kuitua, joka tasoittaa verensokeria ja pitää hyvää suolen toimintaa ja suolen mikrobistoa yllä. Ja sitten ne kaikki sadat erilaiset antioksidanttivaikutteiset aineet, fytokemikaalit, mitä sieltä erilaisista kasvikunnan tuotteista saadaan, niin ne on ihan äärettömän tärkeitä tulehduksen ehkäisyssä, verisuoniterveydessä, aivojen terveyden ylläpidossa. Ja sitten tietysti se rasva on tavattoman tärkeä. Sitä ei saa olla liikaa, että totta kai se liika aina on sitä lihottavaa, rasvassa on paljon energiaa, mutta rasvoja tarvitaan. Eli nämä tämmöiset oikein vähärasvaset, runsas hiilihydraattiset ruokavaliot, niin ne on ollut ihan äärettömän tuhoisia. Niillä on yritetty ehkäistä sydän- ja verisuonitauteja ja periaatteessa niin kuin, niiden olisi pitänyt sitten ehkäistä myös näitä muistisairauksia, mutta päinvastoinhan siinä on käynyt, koska just nämä liialliset hiilihydraatit tässä nyt on ollut ongelma ja hyvien rasvojen puute. Eli me tarvitaan laadukkaita rasvoja, tarvitaan niitä kalanrasvoja. Ne omega-3 rasvahapot, mitä sieltä tulee, niin ne on hermosolujen rakenteille, tietysti kaikkien solujen rakenteille tärkeitä tulehdusten estäjinä. Mutta sitten tarvitaan muitakin rasvoja, ettei se pelkkä omega-3 sieltä kalasta riitä. Tarvitaan ihan äskettäin joku tutkimus ilmestyi, missä niin oli todettu selkeästi sekin, että me tarvitaan myös sitä kasvikunnan omega-3 siihen rinnalle, sitä alfa-linoleenihappoa, jota tulee sieltä erilaisista siemenistä ja kasviöljyistä. Ja sitten oliiviöljy, erittäin hyvä rasva, eikä vähiten sen oliiviöljyn antioksidantit, jotka on tehokkaita tulehduksen estäjiä. Ja jos viljaa käytetään, siis ilman muuta useimpien ihmisten ruokavalion sopii vilja niin kuin sopivissa määrin, niin täysjyvä viljaa, jotta sieltä tulee sitä kuitua ja kivennäisaineita, eikä sitten liian voimakasta verensokeria nostavaa vaikutusta. Ja just kun sanoit tästä, että kuinka tuhoisasti me ollaan tavallaan eletty näiden suositusten mukaan, kun on suosittu laittituotteita, hyvin vähärasvaisia tuotteita, rasvattomia tuotteita, eli nimenomaan niin kuin otettu rasva pois, mutta lisätty se sokeri.
Eli mehän ollaan tehty ihan päinvastoin aika pitkän aikaa. Ja nyt kun katsoo niin kuin kaupan hyllyjä, mitä siellä löytyy, niin kyllä siellä edelleen niitä laittituotteita, niin kuin kaikenlaisia tuotteita, kun ajattelee maitohyllyäkin, niin siis sehän on ihan mieletön sekatavara kauppa jo pelkkä se maitohylly täynnä kaikki erilaisia, hyvin paljon lisättyjä sokerituotteita. Joo, siis niin paljon tarpeetonta on meidän kaupoissa, pärjättäisiin niin paljon vähemmällä määrällä erilaisia tuotteita. Ja laittuotteet ei ole ratkaisu, mutta että ei kaikille sovi se suuri määrä sitä tyydyttynyttä rasvaa myöskään. Että just jos on tämä Apo ja 4-perimä, joka on kolmasosalla suomalaisista, niin ei siedä kovin hyvin niitä tyydyttyneitä rasvoja. Että kyllä siinä rajansa täytyy olla siinäkin ja me tarvitaan niitä pehmeitä rasvoja siihen rinnalle aina. Että jos niin kuin ihmisen rasvan lähteenä on kookosöljy ja voi ja oliiviöljy, niin kun musta tuntuu niin kuin mun asiakkaiden ruokapäiväkirjojenkin mukaan, niin aika monella nykyään on näin. Niin sieltä esimerkiksi ne kasvikunnan alfa-linoleenihapot puuttuu aika lailla, ellei sitten käytä siemeniä, joista sitä tulee. Eli tarvitaan näiden lisäksi niitä vielä pehmeämpiä rasvoja. No mitäs me, niin kun me ajatellaan suomalaista ruokavalioa, niin mehän syödään nimenomaan tosi paljon hiilareita. Eli meillä on sitä pastaa, perunaa, leipää. Niin jos verrataan Välimeren ruokavalioon, niin kuinka paljon ylipäänsä Välimeren maissa on Alzheimerin tautia? Onko siinä joku ero, kun vertaa Suomeen? Siis se perinteinen Välimeren ruokavalio on todella tehokkaasti Alzheimerin tautia ja muistisairauksia ehkäisevä. Ja sitähän on tutkittu paljon niin kuin monessa suhteessa ja myös muistisairauksien suhteen, ja se on hyvä ruokavalio. Mutta siis täytyy korostaa sitä perinteinen sanaa siinä, koska se on katoavaa perinnettä. Eli kreikkalaisten taitaa olla tällä hetkellä Euroopan lihavin kansa. Eli siellä on siirrytty tähän länsimaiseen mäkkärikulttuuriin ja vastaavaan, että kaikki kiire, elämä ja sen tuoma sitten länsimainen ruokavalio, niin se tekee tuhojaan ihan kaikkialla. Niin, tuntuu, että sitä joka paikassa maailmalla menee mihin vaan, niin on Kentucky Fried Chicken ja mäkkärit. Ihan joka puolella. Mutta mikä on, jos me ajatellaan sitä Välimeren ruokavalioa, joka perinteisesti on hyvää, niin mitä sä sieltä nostaisit sellaisia asioita, mitä kannattaa meidän suomalaisten ottaa myöskin käyttöön enemmän? Kasvisten käyttö ihan ehdottomasti, että siellä se on niin kuin ollut se ihan itsestäänselvyys. Ja se, että syödään niin kunnon ruokaa, että ei korvata leivällä niitä kunnon aterioita, joissa on ne kasvikset ja hyvä oliiviöljy ja sitten jotain proteiinipitoista. Ja me kuitenkin eletään täällä täällä pohjoisessa, että me voidaan myös ajatella, että syödään pohjoismaista ruokavaliota. Me pystytään niin kuin näistä omista aineksista kokoamaan periaatteessa ihan yhtä hyvä ruokavalio kuin Välimeren ruokavalio. Tietysti kannattaa käyttää hyväksi oliiviöljyä, kun nyt voidaan tuoda muualta maailmasta hyviä aineita tänne. Ja sitten kun talvella meillä ei ulkona kasva mitään, niin sitten käyttää ulkomaisia kasviksia talviaikana. Mutta periaatteessa meidän omat juurekset ja muut kasvikset ja kalat ja marjat ja hedelmiäkin meillä on omia öljyjäkin. Ei rypsiöljykään ole paha, kunhan meillä on niinku monipuolista se rasvan käyttö ja se rypsi vaan on niinku hyvä laatusta. Hamppuöljyt, pellavan siemenöljyt, erilaiset siemenet ja... Ja sitten, että noudatetaan sitä hyvää ateriarytmiä ja kunnon ruoan syömistä, eikä välipalalla korvata sitä ateriointia. Niin. Ja nyt kun ollaan puhuttu siis tosi paljon tästä ruokavaliosta, mikä on ihan äärimmäisen tärkeä, niin jotenkin kun ajattelee, että kuinka puhdasta meidän niin kuin Suomessa meidän ruoka on, ja meillähän on täällä nimenomaan ne kotimaiset, niin kuin mainitsit, nämä kotimaiset marjat ja juurekset ja vihannekset ja hedelmät, niin meillähän on paljon täällä. Niin mitä sä sieltä vielä haluaisit nostaa semmoisia tärkeitä suomalaisia ruoka-aineita, mitä kannattaa lisätä? No meillä on todellakin Suomessa tavattoman paljon hyvää ja kyllähän jotain ihan erityistä on nämä meidän omat marjat. Mm. Että kyllähän maailmallakin on paljon tutkittu esimerkiksi mustikan vaikutuksia ihan aivotoimintaan ja pystytty osoittamaan sen hyvät vaikutukset ja paljon tutkittu sitä pensasmustikkaa, jota meilläkin viljellään, mutta kyllähän vielä voimakkaammat vaikutukset on ihan metsämustikalla.
ja ylipäänsäkin niin kuin luonnonmarjat on niin kuin vielä mm-hmm. arvokkaampia ja vaikuttavampia kaikki meidän marjat. Eli niitä kannattaa käyttää. Siis mustikka ihan tutkitusti aivotoiminnalle hyvä, sen antosyanivärjaineet, mutta kaikki meidän marjat. Esimerkiksi maksaan liittyvissä tutkimuksissa, maksan terveyteen liittyvissä tutkimuksissa tulee selkeästi esiin tämä marjojen hyvä vaikutus. Ja sieltähän sitten on aina sitä aivovaikutusta myöskin. Mm-hmm. Ihan mahtava. No mitä sitten luonnon yrttejä? Et meillähän on paljon, no maailmanlaajuisesti vaikka mitä yrttejä, mitä on tutkittu Alzheimerin ehkäisyyn ja hoitoon, niin mitä sä nostaisit sieltä ja sitten vielä niin kuin kotimaisia tämmöisiä luonnon rohtoja, luonnon yrttejä? Aivoihin vaikuttavia yrttejä on esimerkiksi rosmariini. Siis ihan maustekäytössäkin me voidaan saada just tässä ennaltaehkäisevässä mielessä apua, että joka päivä käytetään hyviä mausteita. Rosmariini yhtenä, mutta miksei oregano, timjamit, kaikki nämä, jotka on hiljaista tulehdusta ehkäiseviä. Ja sitten kinkopiloba, neidon hiuspuu. Vähän ristiriitaisia tutkimustuloksia. Joskus saadaan hyvää apua ja joskus ei, mutta Voi käyttää ja kokeilla ennaltaehkäisevässä mielessä. Meillä omia yrttejä, niin nokkonen on meillä semmoinen ihan aivorohdoksikin mainittu, mutta monipuolinen. Siis taas niin kuin maksarohtona ja niin sanotusti verta puhdistava, eli just tehostaa sitä maksan puhdistavaa toimintaa. Ja kivennäisainepitoinen, erittäin hyvä yrtti. Kaikki meidän villivihannekset voi sanoa. Siis vihreät kasvit, niiden foolihappo erityisesti, mutta sitten koko sen niiden vaikutus, klorofylli ja muu, niin kyllähän on terveyttä edistäviä vaikutuksia ja myöskin aivoille. Että sitten kun meillä on se, taas tulee se kevät ja on kesäaika, niin villivihanneksia puhtailta paikoilta kerättynä, niin kannattaa käyttää myös aivoterveyden kannalta. Ja niitähän kuitenkin saa myös sitten talvellakin ostettua vaikka kuivattuna valmiina. Joo, ilman muuta talvella myöskin niin kuivattuna jauheena kannattaa käyttää vihreä. Hei, mitä mieltä nyt on tosi trendikäs ja hirveän suosittu on ashwagandha? Niin eikö siitäkin ollut jotain tuloksia Alzheimerin hoidossa? Joo, kyllä. Se on myöskin yksi näitä, siis ehkä tulee sitä kautta, että se lisää serotoniinin muodostusta elimistössä, se auttaa unen laatua parantavasti ja sillä on ihan valtavan suuri vaikutus aivoterveyden kannalta. Yksi iso ongelma aivojen kannalta on se, että jos nukutaan huonosti ja on unettomuutta ja ei nukuta riittävästi. Se on tosi tärkeää, jos ajattelee kaikkea niin kuin unen laatu, palautuminen, stressin hallinta, eli nimenomaan niitä elintapoja, niin sehän on hyvä, että saataisiin se koko elämän niin kuin mahdollisimman balanssiin. Joo, siis Alzheimerin taudin ehkäisyssä niin kuin kaikessa, niin se elämän kokonaisuushan on se merkittävä, että ei meillä ole niin kuin yhtään yrttiä, joka parantaisi tai yksinään ennaltaehkäisisi. Eikä tavallaan niin kuin yhtä elämäntapaakaan, joka niin kuin yksinään riittäisi siihen, vaan kyllä se on tärkeää aina miettiä sitä elämän kokonaisuutta. Jos jonkun ihmisen kohdalla niin kuin ehkä ongelmallisinta on joku tietty asia, että jos vaikka ei ole ollenkaan liikunnallinen, että miten luo elämään sitten tarpeeksi sitä liikettä, kun keho sitä kuitenkin tarvii ja näin. Mutta ehkä jokainen tyylillään, että sitten tavallaan voi mennä vaikka luontoon, metsään, ottaa siellä hyviä, syviä hengityksiä. Että varmaan jokainen löytää sen oman tapansa liikkua. Kyllä. Siis se on just tärkeää, että miettii, että mikä on minulle se mieleinen. Jollekin se on tanssi ja jollekin se on jumppa ja jollekin todellakin ulkona liikkuminen. Ja monella ehkä nykyään just on ongelma se, että kun työ ei ole fyysistä. Niin mulla on ainakin semmoinen käsitys, että varsinkin miehillä on paljon semmoista, että sen pitäisi olla niin kuin semmoista mielekästä sen fyysisen tekemisen. Että se, että on kuntosalilla tai saatikka jumppaa, niin se ei niin kuin oikein ole. Siitä pitäisi tulla niin kuin jotain hyödyllistä tulosta. Niin ehkä semmoinenkin miettiä, että joko vaan pakottaa itsensä kuntosalille. Hyöty on se, että aivot voi paremmin, mutta sitten voisiko myöskin keksiä jotain sitten, mikä tuntuu mielekkäältä. No mennään vielä näihin lisäravinteisiin, niin mitä suosittelisit just muistisairauksien ennaltaehkäisyssä että sitten hoidossa, niin minkälaisia lisäravinteita voisi olla kannattava ottaa? No D-vitamiini, joka monessa yhteydessä esitetään, niin se nyt on se ykkönen, mitä me kaikki talviaikana tarvitaan.
Sitten B12-vitamiini, kaikki ei tietenkään tarvitse sitä ravintolisänä, mutta että se on niin kuin äärettömän tärkeä huomioitava, koska vanhan ihmisen muistisairaus voi johtua jopa pelkästään B12-vitamiinin puutoksesta. Et se, siis vaikka olisi niin kuin ravinnossa riittävästi eläinkunnan tuotteita, josta sitä B12-vitamiinia tulee, niin usein mahan limakallot menee iän myötä huonoon kuntoon ja sitten ei B12-vitamiini enää imeydykään kunnolla. Eli tämmöinen tilanne tunnetaan kyllä ihan hyvin, että B12-vitamiini lisä tai piikkinä apistoksena annettu, niin poistaakin muistisairauden oireet. Se on yksi tavattoman tärkeä. Ja sitten kalaöljy. Usein, että jos ei syö kalaa tai sitä syö hyvin harvoin, niin kyllä ne kalaöljyn omega-3 rasvahapot on usein hyödyttäviä. Ja sitten puhutaan homokysteiinistä, joka on tämmöinen aminohappo, jota just B12-vitamiinin, foolihapon ja B6-vitamiinin puutteessa kertyy verisuoniin ja on haitallista siellä, niin mahdollisesti näihin B-vitamiineihin kanssa kiinnittää huomiota. Foolihapon puutehan on hyvin yleistä, kun vihreitä kasveja ei syödä tarpeeksi ja täysjyväviljoissakin sitä on, mutta se kuumennuksessa tahtoo tuhoutua. Oletko huomannut, kun jos on muistisairaus ja otetaan nämä laajat verikokeet ja tutkitaan, että minkälaisia puutostiloja yleisesti on esimerkiksi Alzheimeria sairastavilla? No D-vitamiinin puutos on aika yleinen. Se on yksi. Ja sitten nämä B-vitamiinien puutokset, B6, foolihappo, B12 sitten tapauskohtaisesti voi olla se merkittävä. No mennään vielä sitten suolistoon. Et sehän tiedetään, kuinka yhteydessä suolisto ja aivot ja ylipäänsä sairaudet lähtee sieltä suoliston kautta monesti, että minkälainen se mikrobiomi siellä on. Niin miten sä puhuisit ja mitä vinkkejä antaisit suoliston hoitamiseen? Miten me voidaan sitä kautta myöskin sitten hoitaa ja ennaltaehkäistä muistisairauksia? No, suoliston hyvinvointi todella tähänkin liittyy, että mitä enemmän me suolistoa tutkitaan, niin sehän näyttää liittyvän ihan kaikkeen, mutta myös aivojen terveyteen ihan tosi vahvasti. Siis, tämä tärkeä on, että meillä on sitä kuitupitoista ravintoa, että ne suolen hyvät mikrobit saa ravintoa ja pysyy siellä hyvinvoivina. Ja tärkeä on, että suoli toimii hyvin, ettei siellä ala jätteet seistä ja sitä myötä sitten menee mikrobit huonoon suuntaan ja mikä vaikuttaa sitten aivoja myöten. Ja ne mikrobit on todellakin merkittäviä. Et nehän, siis suolessahan syntyy sitä serotoniinia esimerkiksi, johon se aspakansakin vaikuttaa, niin ihan suurin osa elimistön serotoniinista syntyy suolistossa. Ja osittain se vaikuttaa siellä paikallisesti ja vaikuttaa esimerkiksi suolen motoriikkaan, mutta että se on se tärkeä hermo, se kiertäjähermo eli vakuushermo, joka on suoliston ja aivojen välillä, niin ilmeisesti sitä serotoniinin vaikutusta menee kyllä aivoihin myös sieltä suoliston kautta. Ja sitten jos meillä on pielessä se suoliston mikrobisto, niin ne haitallisten mikrobien aineenvaihduntatuotteet, niin niiden vaikutuksesta syntyy tulehduksen välittäjäaineita, jotka menee kyllä sitten myöskin ilmeisesti sen vakuushermon kautta aivoihin. Ja niillä todella on aivoihin haitallista vaikutusta. Ja paljonhan meillä vielä niin kuin on eläinkokeisiin perustuvaa nämä esimerkiksi suolisto-aivoyhteyksien selvittäminen. Eikä se ole aina niin suoraviivasta, mutta kyllä on ihmisilläkin tehty esimerkiksi semmoinen tutkimus, että kun on nautittu probiootteja, maitohappakteereja, niin on pystytty aivokuvantamisen avulla ihan huomaamaan siellä aivoissa tietyillä niin kuin aisteihin ja tunteisiin liittyvillä alueilla muutoksia. Että kyllä se selkeästi on osoitettu, että se suoliston terveys vaikuttaa aivoterveyteen. Eli suosittelisit probiootteja otettavaksi? No ainakin, jos siellä suolistossa ei kaikki ole kunnossa. Että tietysti meillä on niin hurjan paljon tuntematonta vielä, että kun se on niin yksilöllinen se meidän jokaisen oma suoliston mikrobisto, että mikä sitten aina kenelläkin auttaa, mutta
Mutta kyllähän ne, mitä meillä nykyään näitä probioottivalmisteita on tarjolla, niin kyllähän ne on tämmöisiä niin kuin laadukkaat valmisteet. Ne on todella tutkittuja kantoja ja niin kuin valikoitu niitä, millä on todella sitä terveyttä edistävää merkitystä siellä suolistossa. Mm. Että kyllä, useimmat kyllä aivan ilmeisesti hyötyy probioottien käytöstä. Ja just niin kuin puhuttiin aikaisemmin, kuinka se kokonaisuus vaikuttaa, että yhdellä millään ei pysty parantamaan tietenkään mitään, vaan nimenomaan, että on se hyvä kokonaisuus. Ja sitten jos ajatellaan just sitä mikrobistoa ja suolistoa, että kuinka paljon siihenkin vaikuttaa sitten stressi, että silläkin on iso merkityksensä. No stressi on yksi, millä on suuri merkitys todellakin, että ihan stressaamalla pystyy saamaan niin kuin suolistosta niitä hyviä bakteereja häviämään ja huonoja vallalle, että niin ihmeellistä ihmisen keho toimii todellakin. Ja stressi on aivoille paha, siis semmoinen krooninen pitkäaikainen stressi, että se stressin hallinta ja mielen rauha ja niin paljon semmoista iloa ja nautintoa elämään, niin se on tärkeää. Että ihan just julkaistiin semmoinen tutkimuskin, jossa nyt varmaan ensimmäistä kertaa oikeastaan, mä luin ainakin Suomen oloissa niin oikein tieteellisesti niin todistettu, että pessimismi lisää sydän- ja verisuonitautien kehittymistä. Eli jos on semmoinen pessimistinen luonne, sehän on luonnekysymys. Joku on iloinen luonteelta ja joku pessimisti, mutta et sitähän totta kai kun on tietoinen, niin pystyy myöskin vaikuttamaan ja kehittämään sitä omaa luonnettaan. Että kyllä se semmoinen negatiivinen suhtautuminen elämään, niin kyllä se vaan haitallisesti vaikuttaa tuonne verisuonten terveyteen ja silloinhan se on aina haitallista sitten aivoterveydelle myöskin. Se on niin paljon sieltä verisuonten terveydestäkin. Positiivisuus kunniaa. Kyllä, se on yksi hoitokeino. Niin moneen tekee elämästä kaikkiin hyvää. Asioihin. Kyllä, niin. Joo. No mitä kun puhutaan just näistä syistä, että jotenkin kun ajattelee, että kuinka paljon nämä muistisairaudet on lisääntyneet niin kuin viime vuosien aikana, ja kun ajatellaan, että kuinka paljon kemikaalit ja erilaiset myrkyt on myöskin lisääntynyt, ja kemikaaleja laitetaan ihan joka paikkaan. Mä muistan, olikohan se Paula Heinonen, joka puhui, että ennen kuin me juodaan se aamukahvi, niin me olemme jo käyttäneet yli 200 erilaista kemikaalia jo siinä ihan varhaisessa aamussa. Eli se kemikaalien määrähän on ihan mielettömän iso. Joo, näin on, että varsinkin naiset saattaa levittää todella ne 200 kemikaalia jo naamalleen ja iholleen siellä aamulla. Että sen takia esimerkiksi se, että miten sen kosmetiikkansa ja pesuaineensa valitsee, niin se on yksi tärkeä. Mutta siis kaiken kaikkiaan myrkyillä on ympäristömyrkyillä merkitystä todella paljon. Siis ihan Alzheimerin tauti voi syntyä ihan myrkkyjen vaikutuksesta, että jos altistuu oikein pahasti. Ihan esimerkiksi hometoksiinit voi olla äärettömän haitallisia aivoille, että jos on vaikka tämmöinen home, sisäilma yliherkkä, niin ei semmoiseen hometaloon pidä jäädä asumaan. Sillä voi saada aikaa vaikka muistisairauden. Muut ympäristömyrkyt totta kai ihan samalla lailla. Ihan alkaen elohopeasta ja kaikista raskasmetalleista, glyfosaatti, jota peltoihin on levitetty vai edelleen levitellään vaikka kuinka suuria määriä. Ja kysymyshän on myös siitä kokonaiskuormasta. Mm. Että se kaikki yhdessä. Ehkä yhden kestäisi ihminen, mutta kun niitä on todella satoja, niin sitä ei ehkä kestäkään. Ja ruuassa sama, että kuinka paljon sitten lisätään kaikkia aineita, mitkä ei välttämättä siihen puhtaaseen luonnolliseen ruokaan kuulu, niin sinnehän lisätään myöskin paljon. Että just niitä kemikaaleja ja myrkkyjä tulee niin kuin vähän joka paikasta. Joo, kyllä. Että kyllä alkaa yhä selvemmäksi käydä, että meidän todella kannattaa luomutuotteita suosia, aina kun se suinkin on mahdollista. Suosia ruokaa, jossa on mahdollisimman vähän lisäaineita. Siis lisäaineetkin on ollut vähän semmoinen, että ei niillä nyt niin, mutta kyllä se alkaa selvitä, että ne on esimerkiksi suoliston mikrobeille haitallisia. Juuri tämä glyfosaatti, joka pidettiin turvallisena torjunta-aineena, niin se on meidän suolistomikrobeille nimenomaan haitallinen. Sitä kautta tulee niitä haittoja. Et kyllä tämä, niin kuin me on nyt niin selvästi herätty tähän ympäristön terveystilaan ja ilmastonmuutoksen vaikutukset, mutta että kaikki tämä, mitä me on muovien ja kaikenlaisten myrkkyjen kautta tehty meidän ympäristölle, niin kyllä meidän ihan yhtä painokkaasti pitää miettiä tätä sisäistä ekologiaa, myöskin sitä omaa mikrobistoa, mitä me sille tehdään, mitä me voidaan tehdä, että se voi hyvin. Ja viimeisenä kysymyksenä meidän Terveysummit katsojissa, jos on ihmisiä, jotka vähän niin kuin on tämän asian tiimoilla tai tämä Alzheimer ja muistisairaudet on jollain tapaa siellä läheisissä
tai epäillään, että on tulossa, niin mikä olisi sellainen, mitä vinkkejä sä voisit antaa siihen, mistä lähtee liikkeelle siinä alkuvaiheessa, että jos tuntuu vaikka, että oma äiti tai isä tai mummo alkaa just unohtelemaan enemmän kuin ennen ja huomaa, että kaikki ei ole enää niin hyvin, niin mistä lähtee liikkeelle? No ihan varhaisessa vaiheessa kannattaa lähteä tutkimaan todellakin, ettei vaan niin kuin vuosikausia ehkä ihmetellä, että onko tässä nyt jotain, koska nykyään voidaan tutkia aika hyvin. Voidaan tehdä ihan aivokuvantamista, jossa saadaan niin kuin jopa keski-iässä 20 vuotta ennen kuin mitä oireita on, niin voidaan nähdä, että siellä on sitä amyloidia kertymässä, mutta että viimeistään silloin, kun jotain epäillään, niin lähtee sitten asiantuntijan puheille, tehdään testejä ja otetaan verikokeita ja tarvittaessa kuvataan aivoja, että selvitetään, mistä on kysymys, niin voidaan heti ruveta sitten, sitten toimimaan. Ja jos suvussa on Alzheimerin tautia, niin sitten ne, joilla sitä ei vielä ole, niin ollaan niin kuin hereillä sen kanssa. Mutta kaikkien, niin kuin, kyllä mä korostasin sitä, että niin kuin turha sen esimerkiksi vyötärölihavuuden kanssa niin kuin olla ja elää ja katsoa, että tuleeko Alzheimer tai joku muu vai ei, vaan ryhtyä silloin, kun ei vielä tarvitse edes välttämättä kauhean suuria muutoksia elämään tehdä, niin ryhtyy sitten tekemään itselleen hyviä elämäntapamuutoksia, niin sitä virkeyttä elämän ja hyvää elämänlaatua alkaa siitä heti tulla. Oikein paljon kiitoksia, ihana ravitsemusterapeutti Marja Ruuti. Kiitos.